Menee ainakin aika nätisti noita putkia pitkin. Mennään täällä. Täällä on tämmönen turvallisen punainen väri. Mikä lie sitten on? Tuo pitäis vissiin jotenkin aukasta. Ihme kukka. Mikä sulla on siellä? Anna tänne. Meneekö se tuo? Ei. Ei, se menee sinne aiempaan paikkaan. Toivottavasti se lisko ei hyökkää kimppu. Mä säikään varma. Se on tehty tähän tarkoitukseen, että se pomppaa kohta esille jostain. Sitten tulee semmonen kiljumisää. Tähän. Let's go, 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 go. Mutta mikä toi ääni? Tää peli varmaan opettaa jossain vaiheessa, että ei vietä kaikkia vipuja mitä näkee. Uskotteko Sammo? Hyi. Ei menty tuonnekaan. Mitäs meillä on äkteä nyt? Tunke X1, X2, X3, X22. Okei, tässä on ihan hyvin näitä checkpointteja. Hyi, on kapeita käytäviä. Wow, oli siisti. Tosi hienosti tehty. Kuinka monta erilaista reittiä tässä nyt sitten on? Kolme. Three way. Dead end. Thank you.
looks like dead end also. Tuo ei kannata varmaan väliin hypätä. Onko se suojelusenkeli? Not. Se on ilmeisesti sammutettavissa jotenkin. Kohta se yppää. Hyi helekkari. Hyi helekkari. Mä en halua, että sä hyökkäät mun kimppuun. Ai siinä on tuommoinen olento sisällä näissä pystyissä. Älyttävä. Ei tuolla. Nyt on semmoinen kohta, että joku saattaa hypätä kimppuun. Just näin! Just näin! Hyi saatana! Saatiinko me ase? Achievement unlocked. 0064. Se niinku kräppäs meikään kiinni. Miten mä voin olla mun levo? Up. Down. Didn't. I have no idea where I might go. Tuosta kuuluu ääni. Aha.
Tähän se teki nyt niinkö. Hyvä tuo selässä oleva kaveri pitää sitä mua mun puolesta tuolta. Jännittävää. Kyllä tätä hissiä taidettu aiemmin käyttää. Pitää kokeilla. Miten se toimii? Täältä ei päästä minnekään. Let's go! Vää vipua alaspäin. Nyt me saadaan taas se. Just tämä. Tämähän me haluttiin. Tool equipment. Sesame open. Eikö sä nyt selässä kiinni jotain voisi tehdä kuitenkin? Ahaa, se sai jonkun rannekkeen tai tuohon. Okei, eli kaksi tarvittaisi vielä. Two more to go. Cocks down, two down. Sen takia me tarvitaan 4 kappaletta näitä. Me saamme kaikki nuo nyytit alas. Toisen aukkoon, eikö sinne ei päässytkään? Unohin. Siinä. Kukana nyt se eka ovi? Täällä me vielä käyty. Tää on semmonen niinku, että aluksi tätä miettiä, että ei samperi mikään maailma, mutta täällä niinku tottuu. Tää tuntuu ainakin, että tottuu. Ei mikäs saa, tuu pois sitten.
kato, kun se on tuo... Viimeinen rööri, tää se pitää putsata muusta liasta. Ai se on happoa. Missä ihmeen vatsalaukussa ne on? Joo. Let's get out of here. Kaveri pitää vielä kivasti kiinni tuossa sydämestä. Tuohon kohtaan kuuluu se clock amp. Se olikin vähän nopeampi. Uus ranne. Kohta meillä on 4 niitä, saa nyt alas. Nää on nyt. Kyllähän me tuonne halutaan mennä. Sehän me putsattiin. No jopas oli biomassaa siinä. Ja nyt niin, että saatiin tästä nyt se viimeinen ranneke meille tähän. Ei, me oltiin ihan oikeassa paikassa. Yes, the last piece of happiness. Näytäpä kaveri. Kato, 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 kato. Siinä se on. Let's go. Let's drop our nudit. Beep, boop, boop. Kyllä taidokasta insinöörityötä. Hyssillä alas. Aina tuota e-kirjat menee painaa näppäin, mistä se vaikka... Se on tuo hiiren vase. No. Sinne niin. Kato, kun tuli symmetrisesti alas. Tää on ihan looginen peli. Mhm. Dun dun dun.
Pitäis niinkö sai vietyä? Ai että. Menin jopa hiljaiseksi tästä kaikesta keskittymisestä. Mitä savua sieltä oikein tulee? Niinkö kukki? Oho. Siellä on olentoja sisään. No niinkö hereillä olisi? What the hell here is happening? Let's wake up these things. Maybe they are my friends. Sillä saa ihan ohjelmoitua juttuja. What is that? Achievement unlocked. 001. Friend or enemy? Nothing happens. Let's go. Tuolla mä olen aiemmin, en ole ennen ollenkaan. Hei! Okei, me ei haluttu enää sinne. This world is so gross. Oliko täällä joku ovi? Ei. Tää on niinkö ylhäällä jotain. Jotain mittareita, tommosia palluroita vasemmassa yläkulmassa. Sitten on tuo, kun on ilmeisesti joku energia.
Mitähän tää on? Eikö me ollaan aukastettu? Niin. Ai noin yksinkertainen kampi se oli. Käyttäy. Tässä on semmoisia kohtalokkaita ääniä. Mihin lie päädytään? Hei, täällä me oltiin aluksi. Täällä saattaa olla se viivameli siellä alkuperässä. Nämä ovet hajoon tässä ajan mitta. Tää on niinku pitkäaikaisessa horroksessa. Prepare yourself. Tell me the password. Mitä ihmettä? Lähteekö se irti? Mitä? Miksi se kaivautui syvemmälle? Sillä saa energiaa. Tämä oli oppitunti. Aivan. Selvisi tuo palleroittenkin merkitys tässä pelissä. Täällä me nähtiin tänne aiemmin, mutta ei päästy sisään. Se on ihan niin kuin kiveä. Ei ole mitään biologista massaa. Dyn dyn, dyn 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 dyn. Ovi. Prepare yourself. Tämä oli ennen auki tää reitti. Nyt se on mennyt kiinni. On tässä varmaan muutama vuosi mennyt, kun tämä on taintunut joksikin aikaa. Putki tuo. Tuntuu, että parempi kiertää. Täältä me tultiin. Peli vähän niin kuin alkoi täältä. Mutta miksi haluaa johdattaa meidät tänne takaisin?
Niin, täällä oli ovi. Tuolta me pudottiin tänne. Prepare yourself. Ja se olikin vaan hissi. Tää on tämmönen umpinainen hissi poikkeuksellisesti. Hyi, tää meni pimiäksi. Mikään tää nimi on? Tähän. Verta. Paljon verta. Mikä akti meillä on? Mä akti kolmosessa.